Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Tänään kun kuvaan tätä videota, niin on sunnuntai 14.12. ja nyt onkin tämmöinen kylmä päivä, eli nyt ei ole pelkoa siitä, että tänään alkaa satamaan. Mä oon taas täällä keskuspuistossa Helsingissä menossa. Vähän halusin lähteä tämmöiselle ihan lyhyelle bloggailuretkelle ja tällä kertaa teen lyhyen videon, en tee tunnin videota, mutta nyt on tänään niin kylmä, että roskat on tosi tiukasti maassa. Mä keräilin tuolta jo, oottakaas mä näytän, mä keräilin tuolta jo näin paljon, otetaan tuolta toi metalli erikseen, niin laitetaan se metallipurkki. Keräsin jo aika paljon tupakantumppeja ja muuta tuommoista sekalaista roskaa tuosta matkan varrelta ja tulin sitten tänne metsään katsomaan, että saanko mä täältä jotain roskia irti. Ja tässä ennen kuin ottakas pistetään tuosta toinen hanska käteen, niin heti kun mä tästä tulin tähän metsikön puolelle, sori vähän heilutta siinä, niin tämän näköisiä vanhoja muovejahan täältä löytyy. Voi olla, että nyt en saa tästä, kattokaa kun kaikki niin lehdet ja muutkin niin tiukasti, voi olla, että nyt en tänään sitten saa paljon irti, mutta kattokaa tämän näköisesti täältä. Oi, kun hajoaa pahasti mikromuoviksi, kattokaa. Okei, se taitaa vielä lähteä jotenkin sieltä, koska ei ole ihan umpijäässä tuolta maan alta, mutta kattokaa, miten tää hajoaa mikromuoviksi. Tää on ihan hirveetä. Pistetään tuonne roskiin. Joo, näin pahasti tämä täällä hajoaa. Sori, nyt vähän osoitin sivu. Katsotaan. Eli voi vitsi sentään. Aika pahasti hajoaa. Nyt on tosiaan sen verran kylmä päivä, että en tiedä mitä saadaan täältä irti, mutta katsotaan. Ja jos ei mitään maan päälle ja sitten jos ei saada, niin sitten on tämmönen metsäkävelyretki video. Katsokaa miten pahasti tänne hajoaa tää muovi. Voi että. No, palataan tähän kohtaan joskus toiste. Mutta hei, mä hyppäsin suoraan asiaan, eli näihin roskahommiin. Ja unohtui nyt vallan sanoa, että sen lisäksi, että tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle, niin ihanaa, että olet täällä. Kiitos, jos oot jo tilannut kanavan. Jos et vielä ole tilannut, niin ihan tuosta videon alta tilaan napista saat tilattua kanavan. Ei maksa mitään, mutta tukee valtavan tärkeällä tavalla meidän työtä, koska mitä enemmän tilaajia, niin sitä enemmän YouTube sitten tarjoaa tai ehdottaa niin kuin kanavia uusien käyttäjien näkyviä. Sehän on meille näkyvyyden kannalta ihan äärettömän tärkeää. Eli ihan pieni klik tuosta alta ja kiitos tuet työtämme. Eli kaikki tilaajat, tykkääjät, kommentit ja kanavan jakamiset, kaikki tämmöinen tuo kanavalle näkyvyyttä. Eli iso kiitos, jos otat kanavan tilaukseen. Mutta nyt mä lähden tästä jatkamaan matkaa, koska täällähän näitä pieniä, kattokaa tämän näköisiä mikromuovin palasia, näitä tarttuu niin kuin hanskaankin täältä ja ei näitä nyt saa kyllä täältä pois, koska nyt on niin kylmä ilma ja kylmä päivä. Kattokaa, nyt levii heti tonnekin. Voi vitsi, ja paljonkohan niitä ei mahtu jäädä tuohon maan alle. Mutta sille ei nyt voi mitään. Nyt on niin kylmä ilma, että nyt otettiin vaan pois se, mitä saatiin. Kattokaa, noin isoja paloja meinaa jäädä. No niin, mutta nyt me jatketaan matkaa. Katsotaan, onko täällä jotain, mitä me saadaan maasta irti. Ja tänään tosiaan tulee ihan tämmönen lyhyt video, että nyt en kuvaa mitään tunnin videota. Oho, täällä meinaa puutkin kaatuilla päälle. Joo, no niin, mutta matka jatkuu siis suunta tonne. Ja katsotaanpa, että onko siellä näillä mun aikaisemmin löytämillä esimerkiksi vanhoilla maastokaatispaikoilla jotain, mitä saadaan siitä päältä irti, niin kaikki on sitten tietysti pois. Mutta tällä hetkellä tilanne on tämä heti, kun on astunut tähän metsikön puolelle. Voi vitsi tänne muuten, kattokaa miten tätä nyt jo levisi heti näitä muovinpaloja. Tätä se muovi tekee. Älkää heittäkö muovia maastoon. Joo, no mutta niitä ei nyt sen enempää
saa täältä irti, paitsi tuonne lensi yksi, jonka mä meinaan ottaa. Kattokaa tommonen. Noi, mut nyt matka jatkuu. No nyt matka jatkuu. Tosiaan mulla oli tänään ajatuksena ihan vaan tämmönen lyhyt video kuvata tällä kertaa ja vähän ehkä niin kuin taustottaa sitä, että mistä kaikki nämä roskahommat on oikein saanut alkunsa. Tuossa kerron ensin sen verran, että ennen kuin nyt pääsin tänne metsään asti, niin tuossa tuli yksi ohikulkija vastaan. Olin siinä nyppimässä kadulta noita mennään muuten tuolta vähän eri suunnasta kuin aikaisemmin. Olin noita tupakantumppeja siis tuosta kadulta nyppimässä. Ne on yleensä sellaisia, mitä ei välttämättä aina jaksa nyppiä, vaikka olisi tietysti hyvä, mutta nyt pysähdyin niitä siinä sitten nyppimään. Tuli ohikulkija siinä sitten vastaan ja hän sitten kovasti kiittelemään, että vau, mahtavaa työtä ja tosi hienoa, että teet ja kerroin sitten hänelle Roskaprinsessan YouTube-kanavasta ja tästä työstä, mitä me tehdään ihan meidän ryhmän kanssa. Pääasiassa tuolla niin kuin Malmin seutu siistiksi roskista ryhmän kanssa. Mutta sitten kerroin myöskin, että välillä jos ei ole talkoita buukattuna, niin tuun tälleen ihan sitten yksinkin metsään keräilemään roskia. Ja hän siinä sitten kiitteli, annoin hänelle käyntikortin, missä on noin Roskaprinsessan somekanavat ja pyysin ottamaan seurantaan. Kerroin hänellekin, että kannattaa tulla mukaan, koska moni jää ja on jäänyt kerrasta koukkuun näihin hommiin, koska tämä on niin tyydyttävää ja niin kivaa ja nähdä tämä omien kättensä jälki. Joo, mutta tämmöisellä niin kuin ihan tuoreella päivityksellä tähän, mutta alkuperäinen ajatukseni oli, että tuun tekemään tämmöisen lyhyen video. Kerron vähän tosiaan taustaa, että mistä koko homma on lähtenyt liikkeelle. Ja katsokaapas, mehän löydetään täältä muovia. Joo, tossa on joku muovi. Sitten täällä on jotain... No, ehkä, olisiko toi nyt ollut sitten joku nenäliina tai joku, ja toi. Pistetään nyt nekin tonne, niin ei sitten myöhemmin tuu täällä vastaan ja häiritse silmää. Joo, eli juttu katkesi, kuten se aina katkeaa, kun löytyy roskia. Niin ajattelin, että tällä kertaa vähän kertoisin näitä taustoja ja mistä meillä on koko homma lähtenyt liikkeelle. Ja katsokaas, mikä täällä on. Tää taitaa olla nuuskapurkki. Oisko? On. Siinä se on. Pistetään sekin tonne. Oottako? Nyt mulla on vaan tämmönen pieni pussi tällä hetkellä kädessä, koska mä ajattelin, että kun nyt on niin kylmä päivä ja nämä roskat on ihan tuolla kadullakin nyt niin tiukasti maassa kiinni vielä tai osa niistä, niin ajattelin, että jos en vaikka saakaan isompaa pussia kerättyä, mutta jos tuolta nyt maastokaatiksilta saa jotain irti, niin sitten voi olla, että otan isommankin pussin. Katsotaan miten käy. Mä ihan vähän koukkaan tästä ja sitten siirrytään, mä kurkkaan tästä. Tää on sitä, mistä mä jollain aikaisemmilla videoilla. Täällä sataa muuten tämmöistä hentosta pientä lunta, lumihiutaleita, en tiedä näkyykö siihen videolle. No, mennään metsään. Niin tää on sitä aluetta, mistä kuvasin aikaisemmin, niin ei jäädä nyt tähän, mutta mä teen tästä tämmöisen pienen koukkauksen tonne syvemmälle metsään. Tuolla mä näenkin muuten roskan. Mennään hakemaan se pois ennen kuin jatketaan eteenpäin. Täällä kimalteli joku tuolla. Ahaa, ja se on kaiken lisäksi metallia. Tänne on, kattokaa, pitänyt rytätä tämmönen energiajuomatölkki. Eli ei ole tätäkään voinut. Ja onko tuolla muuten joku lasipullo vai näenkö mä väärin? Mennään katsomaan sekin. On. Eli tossa oli metallitölkki rutattu niin, ettei vaan vahingossakaan kukaan sitä veisi kierrätykseen. Ja sitten tuolla, mulla ei tänään oikein tää sihti osu, mutta kattokaa, tänne on pitänyt heittää tämmönen lasipullo. Voi vitsi.
Näitäkään ei täällä kyllä ole silloin ollut, kun on edellisen kerran täällä käynyt. Ottakaa pieni hetki. Eli nämä on kyllä, tää on ihan uuden näköinen. Tässä on vielä ensi vuoden syyskuuhun käyttöaikaakin. Eli miksei näitä voi viedä täältä roskiksi? Miksi nämä oikeasti pitää heittää tänne luontoon? Tämä on niin vastuutonta käyttäytymistä siis joiltain ihmisiltä, että tämä ei mulla mene jakeluun eikä ymmärrykseen, ei sitten mitenkään. Mutta mä pistän noin nyt tuonne reppuun, missä mulla on lasit ja metallit ja jatketaan sitten tonne metsää kohti, niin kohta jatketaan. Matka jatkuu, lasit ja metallit otettu mukaan ja eipä turha reissu tullut siis tänäänkään, koska heti löytyy ihan tästä polun vierestä. Se on kyllä uskomatonta, miten noi lasit ja metallit ja kaikki niin kuin, kierrätyskelpoisetkin niin kuin arvokkaat luonnonvarat, niin sen sijaan, että ne laittaisi oikealla tavalla kierrätykseen, niin pitää heittää tänne maastoon. Toi on aivan pöyristyttävää ja toi on aivan vastuuntunnotonta. No niin, nyt rantatyöni ehkä tästä asiasta heti tähän videon alkuun. Siirrymme nauttimaan, meinasin sanoa syksyisestä, mutta kyllä nyt on joulukuun puoliväli, eli kyllä ehkä nyt täytyy kumminkin sanoa jo, että talvisesta metsästä, vaikka lunta ei vielä olekaan. Toki sitä saattaa tulla sitten kyllä ihan koska vaan. Mistään näistä metsäkäynneistä ei tiedä, että mikä on sitten viimeinen ennen kunnon talven ja lumien tuloa. Mennäänpä katsomaan tuolta. Näettekö, tuolla näkyy jotain valkosta, niin onko se roska vai onko se puun runko vai mitä se on, käydään kurkkaamassa. Se pidetäänpäs fokus tuonne eteenpäin, missä se oli tuolla. Täällä on muuten tänään taas, kun on sunnuntaipäivä, niin täältä, kattokaas, mitä löytyy. Nyt saatiin still-kuvattavaa puhelimellakin. Näin vanhoja. Ei ole totta. Tai siis on totta. Näitä löytyy luonnosta paljon, mutta tää oli ihan tässä polun vierestä ihme, että mä en ole huomannut näitä. Tai en ole just tästä kohtaa tämän puun alta mennyt, mutta otetaanpas näistä nyt kuvat. Nimittäin nyt on sen verran vanhaa tavaraa tässä, niin otetaanpas näistä kuvat. Kohta jatketaan. No niin, nämä löydöt kuvattu still-kuvaksi ja katsotaanpas. Eli täällä on todella vanhoja ja ruostuneita. Nämä on niinku noita, siis sanokaapa nyt maalipurkkeja tai näitä, millä oli niin tiukasti kiinni maassa, ettei mennyt lähteä irti. Kattokaa, miten vanhoja näitä spraymaalipurkkeja. Se oli se sana, mitä yritin hakea. Spraymaalipurkkeja. Kattokaa. Kattokaa, miten vanhoja. Siinä ne on. Ja sitten täällä on, tää on jommankumman korkki. Joo, jommankumman korkki siinä. Ja missähän toisen korkki mahtaa olla. Ja nämä on ihan tässä, kattokaa, muutama metri polulta. 8 tai 10 metriä tästä polulta ja ei niinkään paljon, 6 metriä. Ja tässä ne on ollut niin kuin varmaan vuosikymmeniä. Aika sanattomaksi vetää. Siis tätä kaikenlaista skeidaa on kyllä, niin kuin tätä roskaa on niin hirveästi täällä luonnossa. Just kun mä lupasin, että mä lopetin ränttäämisen niiden edellisten lasien ja metallien kohdalla, niin en sit kuitenkaan, että kyllä ennenkin on osattu. En tiedä kuinka vanhoja nämä on, mutta laitan nämä nyt tonne mun reppuun lasia ja metallien joukkoon ja jatketaan sitten tonne. Tuolla oli se valkoinen, mitä kohti mä olin varsinaisesti menossa. Niin, ja olin siis sitä tuossa aikaisemmin sanomassa, että nyt kun on sunnuntaipäivä, niin täällä on taas pyöräilijöitä ja muita ulkoilijoita aika paljon, että mennyt tuossa jo ohi, mutta niin en ole nähnyt kyllä kenenkään roskiin kiinnittävän mitään huomiota, mutta mennään kohta tonne ja tällaiset, meinaan kaatua. Tällaisia retro-löytöjä löytyy täältä, niin pakataan ne mukaan. Matka jatkuu, eli tossa oli toi äskeinen kohde. Ja sitten me jatketaan matkaa tänne ja katsotaan sitten kun päästään vähän eteenpäin niin, ettei olla roskien äärellä, niin mä kerron sitten tosta mikä tosiaan aikaisemmin kesken juttu, että mistä ajattelin tällä videolla kertoa.
Mutta katsotaan, ahaa, nämä on ihan no jaa, mä ajattelin, että näissä oli jotain vessapapereita, mutta näissä on kyllä jotain sinistä tekstiä, että onko nämä sitten kumminkin muovia. Katsokaa, nyt on niin lujaa tiukasti maassa kiinni, että näissä on jotain. No, näin, eli näin tiukasti. Tämä on se, mikä sitten pakottaa meidät talvitauolle. Sitten kun roskat on niin tiukasti jäätyy maahan kiinni, että ne ei lähde irti, niin sitten on pakko siirtyä talvitauolle. Mutta älkää huoliko, videoita tulee silti, koska niitä on nyt kuvattu niin paljon jemmaa. Mutta tässä oli jotain sinistä tekstiä, niin otetaan ne nyt kuitenkin mukaan, että ei houkuta sitten heittelemään tänne lisää roskaa sillä ajatuksella, että no kun muutkin, niin minäkin. Näin. Mennään tästä vähän eteenpäin ja katsotaan, että näkyykö kohta jo jossain joku seuraava roska. Nytten tilannehan on se, että ihan viikolla millä hyvänsä, vaikka nyt on ollut tämmöinen talvi myöhässä ja ei ole tullut lunta, mikä on tietysti meille iloinen asia ja hyvä asia, koska sitten voidaan jatkaa roskatalkoilua, mutta pakosti jossain kohtaa ainakin tuli lunta tai ei, niin tämä kylmyys tekee sen, että sitten ei saada enää maasta roskia irti, ei tuosta pinnalta eikä varsinkaan kaivettua niitä tuolta maan alta, joten sitten koittaa talvitauko, mutta tosiaan videomateriaalia on syksyltä. Kattokaa, täällä semmonen lasipurkki. Kuvataanpas sekin. Ja täällä löytyy. Joo, okei. Ei päästy taaskaan tämän pidemmälle. Otetaan tää muovipurkki täältä. Ensin se oli ihan tämmönen muovipurkki. Tää ei ole itse asiassa mikään kertakäyttöruuankaan ehkä. Tää saattaa olla ihan tämmönen. Tää on onks tää erään. Katsotaanpa, onko tämä, no niin tietysti, oottakaas vähän. Onko tämä erään ruotsalaisen ketjun, vai näinkö väärin? Joo, taitaa se olla. No oli miten oli, mutta tämä ei ole kertakaan. Tämä on selvästi tämmöinen niin kuin vahvempaa muovia. Laitetaan se tonne. Mutta sitten oli lasipurkki, niin kuvataan sekin tästä nyt ja sitten jatketaan taas matkaa. Matka jatkuu. Muovit ja lasit on kerätty tuosta mukaan ja mä menen vähän eri askelmerkkejä nyt kuin aikaisemmin kerroin, koska tuossa polulla näyttää olevan nyt tosi kova liikenne, että siinä koko ajan menee lenkkeilijöitä ja ihmisiä ohi, niin ei sitten keskeydy tämä hommakaan. Ja tuolla näkyy, mitäs tuolla näkyy? Mennään katsoa toi. Kattokaa, täällä näkyy jotain. Se oli ihan... Se oli tämmönen pieni nenälinapaketin muovi. No, tommonen. Tai ehkä nenälinapaketin tai mikä nyt muovi onkaan, olkoon mikä on. Ja mä en nyt lähde tonne päin, kun mä haluan sinne maastokaatiksi kohti, mutta katsotaan, että päästäänkö me tänään sinne, koska nyt mä en todellakaan tänään tee mitään tunnin videota, vaan tästä tulee ihan tämmönen lyhyt video ja koko ajan näyttää kumminkin roskaa löytyvän, niin ei ehkä päästä sinne maastokaatikselle asti. Tässä menee tämmönen pieni puro lirisee tossa. Joo. No jatketaan matkaa tonne päin. No nyt mä yritän aloittaa sen jutun taustottamisen. Ensinnäkin mä sanoin, että idea tämän videon otsikkoon How I Became a Trash Picker tuli siitä, että, ja katsokaa, saman tien Trash Picker löytää täältä partahöylän. Heti löytyi partahöylä. Näytetään sitä siihen, näkyykö?
tämmönen muovinen partahöylä. Oranssina helotti täältä tosta roskiin. Joo, eli videon aihe tuli siitä ensinnäkin, että seuraan aina välillä tämmösiä isoja, mikä täältä tulee? No täältä tuli joku tämmönen mustamuovinen roska. No laitetaan sekin tonne. Joo, eli kurkataan tänne. Kattokaa hei. Kattokaa mikä täältä löytyy. Otetaanpa siitä kuva ja tutkitaan sitä vähän tarkemmin. Onko toi jotain vanhaa keramiikkaa vai mikä toi on? Jatketaan kohta. Mahtaakohan tähän videolle näkyy? Täällä alkoi satelemaan lunta, lumihiutaleita. No, mutta nämä roskat me saadaan vielä täältä talven alta pois. Eli niin, jään katsoa, täällä on muuten jotain muutakin. Täällä siis paistaa jotain tämmöistä. Tää on muuten varmaan joku vanhan suolapurkin kansi. Joso tai joku tämmönen. Kattokaa, tää on ihan sen näköinen, että vanhan suolapurkin kansi. Mut niin. Ja sit mä näin tossa jonkun muun vielä. Mikähän tuossa paistoi äsken mun silmään? Jostain joku sinertävä, minkä mä näin. Mut nyt ei osu katse siihen, enkä näe sitä. Mut otetaan sen. Eikö tossahan se oli täällä? Kattokaa. Okei. Täällä. Ahaa. Mitäs ihmettä? Mikähän täällä on? Tää on jotain tosi vanhaa, kovaa muovia tällaista. Ja tätähän ei nyt sit saa kyllä ennen kevättä täältä esiin. Mulla on kyllä kaivuväline, mutta nyt tää maa on jo niin jäässä, että kattokaa. Tälleen hajoaa. Täällä on jotain tämmöistä vihreätä. Onko tässäkin joku maastokaatiksen paikka nyt sitten? Tämmöistä kovaa vihreätä muovia, tommosta, mitä liekkää. Mut niin, joo, että onko tässäkin joku vanha maastokaatiksen paikka, en tiedä. Mutta, katsotaan tämä. Joo. Katsotaan se. Joo, tää on varmaan ollut, kuulkaa, vanha mukki. Vitsi, kun nää on jäässä ja nää roskat täällä. Kattokaa, miten jäätynyttä tää maa on tähän. Joo, tää on ihan sen näköinen, että olisi joku vanha mukki tai mikä lie keramiikka astia nyt sitten onkaan. Semmonen. Siinä kuinkahan kauan tämäkin on täällä maastossa ollut. Oi vitsi. No, otetaan siitä kuva ja jatketaan sen jälkeen matkaa. Niin kylmää täällä nyt on, että ei saa vaikka yritin hakata tästä irti, kattokaa maa-aineesta tuolta sisältä, tuolta. Niin ei vaan lähde, niin jäätynyt on tohon, että vaikka miten yrittää kopsutella, niin ei meinaa millään lähteä irti. Aha, ja sit se hajosi koko. Joo, no en viitti omia sormia rikkoa sillä, että lähtee vähän maa-aineesta. Se nyt on mitä se on ja se menee tonne. Sitten tosta löytyy yksi muovi ja sitten täältä kurkistaa jotain. Mitähän toi on? Niin, jäässä tää maa, että ei saa. Mulla on kyllä tuolla toi kaivuuväline, mutta ehkä mä jätän. Tähän mä löydän tähän paikalle myöhemminkin, niin vois vaikka keväällä tulla, kun maa on pehmeämpää eikä ole näin jäässä, niin tulla kaivamaan ton, että mikä toi on. Sitten tuolla on jotain isompaa metalliikin, mutta mä löydän kyllä tähän takaisin, niin ei hätä. Joo, tosiaan joku muovikin löytyy tästä, eli tässä on nyt varmaan taas tämmönen vanha
joku maastokaatespaikka sitten taas. Mutta palataan tähän keväämällä ja katsotaan sitten, että mitä saadaan irti ja että mikä toi on. Palataan tähän. Joo, ja nyt mä jatkan matkaa ja jatkan kertomista siitä, että tossa on joku sininen roska. Se on jotain sinistä muovia. Tuommoista sinistä muovia. Näkyykö siihen? Noin, roskiin. Joo, eli nyt, ja tuossa on tosiaan tommonen iso metalli. Mut nyt jatketaan matkaa, ja nyt mä jatkan tosiaan tästä, mistä halusin kertoa. Eli how I became a trash picker, tai litter picker. Ja kattokaa, pääsenkö mä taaskaan asiaan. Täältä löytyy näin paljon roskaa, niin en. Ja tää oli jotain vanhaa tekstiiliä. Se tonne ja matka jatkuu. Eli videon aiheesta, niin tai otsikosta, niin seurailen joskus tommosia isoja, siis joilla on miljoonia tilaajia, tuollaisia niinku, ulkomaalaisia isojen kanavien tubettajia, jotka neuvoo tämmöisiä niinku pieniä kanavia, että miten kasvattaa sitä kanavaa YouTubessa ja miten saada seuraajia ja miten niinku luoda sitä seuraajakuntaa ja näin. Ja niitä on siis useita tällaisia kanavia. No jollain sitten tämmöisellä kanavalla näin sellaisen vinkin, että kannattaa niinku kokeilla, että otsikoi videon niin sanoilla how I ja sitten jotain, mitä se nyt kenelläkin sit aiheeseen liittyen on, how I sitä ja tätä. Ja mä ajattelin nyt kokeilla tällä, että vaikuttaako tää. Kaikkiahan voi ihminen kokeilla. Mä ajattelin kokeilla, että vaikuttaako tää tilaajan määrään, jos mä otsikoin tämän videon, että how I became a trash picker. Eli kuinka minusta tuli roskaprinsessa. Katsotaan miten käy. Et se on tämän niinku videon otsikon tarina. Mutta sitten mä lupasin kertoa siitä, että miten ylipäätään koko tämä homma on lähtenyt liikkeelle. Ja tämähän lähti liikkeelle siis siten, että niin minä kuin monet muutkin meidän ryhmäläisistä niin on aikoinaan tehneet näitä roskankeruuhommia ihan niin kuin omin nokkineen ja itekseen ja omin päin itsenäisesti. Napataan toi. Ja ennen sen meidän Malmin seutu siistiksi roskista ryhmän perustamista, joka toimii siis Facebookissa, eli sinne voi ihan liittyä. Tässä on tämmönen maja tekeillä, tai onko se jo valmis? Ja syksyllä 2018 tuolla Facebookin Malmi-ryhmässä ihan spontaanisti syttyi tämmöinen keskustelu roskista ja siitä, että kuinka roskasta seudulla on ja mitä sille voisi tehdä. Ja siinä samassa keskustelussa ihan niin kuin niiltä sijoiltaan päätettiin, että joo, perustetaan tämmöinen roskaryhmä. Ja tämä ryhmä sai sitten nimekseen Malmin seutu siistiksi roskista. No me ruvettiin sitten heti, tai siis minä pääasiassa aloin heti sitten perustamaan, kun järjestämään roskatalkoita siellä. Niissä tuli aivan hirveä määrä roskaa, siis aivan hirveä määrä roskaa. Et riippuen montako meitä siellä oli, jos meitä oli 6 tai jos meitä oli 8 tai jos meitä oli 10, niin siellä tuli just tasan sellainen määrä isoja mustia jätesäkillisiä roskaa. Kattokaas, onkohan tässä jotkut eläimet tätä tälleen
kuorineet vai miten on tällainen tämä puunrunko. Hirveät määrät kerättiin roskaa, aivan hirveät määrät. Ja niistä sitten paikallismediakin silloin uutisoi ja myöhemmin sitten kyllä ihan niin kuin valtakunnan media. Onko noin kylmä jo, että tuolla on jäätä noin paljon, kattokaa tuommoisen kosteikon päällä. Kyllä, näin on. Noin paljon on jäätä. Ehkä mä muutenkin niin ajatusta niin, että mä en tänään nyt ollenkaan mene sinne maastokaatikselle välttämättä, riippuen kuinka paljon tästä matkalta löytyy, koska sit mulla tulee taas tunnin video, ja tänään en sellaista tee, kuten sanottu. Joo, ja joo, sitten mediakin uutisoi ja teki juttuja, ja varmaan niistä monet vielä löytyy netistäkin. Ei ehkä enää kyllä kaikki. Ja muuten nyt tuli mieleen, että nyt tuolla on ottakaas vähän, onko tää se Strömbergin pötikkä? Kattokaa. Hei, nyt mä voisin viedä tän mennessä pois. Onko tää se sama? On. Muistatteko tämän edellisiltä videoilta? Niin monta kertaa, kun mä oon luvannut, että mä veisin tän pois, niin nyt mä voisin viedä tän pois. Mutta tää on kyllä ihan älyttömän painava. Vitsi, että tää on painava. Mä voisin tulla tätä kautta pois sitten, kun mä palaan. Ja mä otan sitten vasta tämän. Mä en ota vielä. Joo, mä kuvasin sen ja haen sen sitten tosiaan paluumatkalla tänään tästä pois. Mutta mennään vähän tonne ja kuvataan jäätynyttä vettä tuolta, niin saadaan vähän luontokuvaakin sitten noihin still-kuviin. Mä jatkan kohta juttua siitä, mihin jäi, mutta mennään täältä ensin vähän luontokuvaa ottamaan. Kyllä on maa jo kylmä ja jäinen. Joo, tän näköistä. Matka jatkuu. Eli toi jäätynyt lampi tai kosteikko tuosta nyt kuvattu. Täällä on jotain. Tää on vanha pahvimuki. Otetaan sekin mukaan. Joo, eli juttu jatkuu. No niin, eli sitten päästiin sieltä syksystä 2018, jolloin oltiin ryhmän perustettu, niin tuli tietysti väliin talvitauko, sitten tuli kevät, hommat jatkui. Ja ihan tässä jo niin kun ryhmän toiminnan alkuvaiheessa jaksoin laskea niitä kerättyjä isoja mustia jätesäkillisiä. Ja mä laskin niitä kerättyjä roskasäkkejä, isoja mustia jätesäkkiä 200 säkkiin asti. Eli 200 ison mustaan jätesäkilliseen asti laskin ja sen jälkeen mä totesin, tai vähän niin kuin luovuin, en jaksanut enää laskea, kun mä ajattelin, että tätä tulee niin hirveästi tätä roskaa, että kaikista tein kyllä talkoopostaukset ryhmään ja dokumentoimaan. Aina ollut kova kuvaamaan näitä, eli on halunnut dokumentoida kaiken ja kuvasin tosi paljon ja kaikki kerätyt roskasäkit mennään tästä näiden puunrunkojen yli täältä, niin ei mennä ihan samoja askeleita kuin aikaisemmilla käynneillä täällä. Joo, no sit lopetin laskemasta niitä, mutta nyt ollaan tultu siis joulukuuhun 2025. Ryhmä toimii edelleen, talkoita järjestetään edelleen, lähes viikoittain. No ei voi sanoa, ei ihan joka viikko, toki mulla on muutakin elämää, et ei nyt ihan joka viikonloppu kyllä, mutta siis useita kymmeniä talkoita joka tapauksessa vuosittain. Eli aloitetaan keväällä heti kun lumet on sulanut ja päästään maastoon ja sitten lopetetaan sitten kun on niin kylmä, että on pakko siirtyä talvitauolle ja
ja sitten kun roskat jäätyy maahan kiinni ja tulee lunta. Ja no kesällä on taukoa, koska tämä on nyt todettu, että se menee samassa syklissä joka vuosi, että keväällä tulee paremmin osallistujia roskatalkoisiin. Meillä on tietty vakioporukka, joka usein vähän vaihtuvalla kokoonpanolla tulee mukaan. Ja sitten kesällä tuossa heinäkuun vaihteen tienoilla viimeistään, niin sitten ihmiset siirtyy kuka minnekin ja yhtäkkiä niin kuin tipahtaa nämä osallistujamäärät ja ihmiset lähtee kesälomille ja muuta. Mistäs mä menen tästä yli? Eli sitten me siirrytään vieraslajitalkoilemaan, eli mä järjestän semmosia haitallisen vieraslajin kuin jättipalsamin torjuntatalkoita, eli sitä sitten kitketään eri alueilta niin, että se kamala kasvi ei saisi, tuolla joku roska, mennään ottamaan se pois, että se kamala kasvi ei saisi vietyä tilaa kaikelta suomalaiselta alkuperäisluonnolta, niin kitkemme kesällä sitä. Ja sitten no niistäkin talkoista on itse asiassa jo tänä kesänä tehnyt Roskaprinsessan YouTube-kanavalle talkoovideoita. Eli eri kohteissa, tuolla, se olikin tämmönen koirankakkapussi, joka oli pitänyt heittää siihen. Katsokaa, miten kuvauksellisesti on noita kiviä tuossa juurakossa kiinni. Aika kuvauksellisesti. Joo, niin vieraslajitalkoistakin olen siis tehnyt Roskaprinsessan YouTube-kanavalle talkoovideoita. No, sitten taas kun kesä on ohi ja ihmiset palailee lomiltaan ja kuka mistäkin, niin sitten taas jatkuu roskatalkoot. Ja nyt mennään tästä tämmöisen pikkutien yli. Tuossa roska, otetaan se pois. Lähtisikö se vielä? Se oli joku kangasjuttu toi. Tänään on vähän keikkuvaa menoa. Sori siitä. Ja tuolla on muuten, hei täällä on se on jonkun sukka. Ja sitten täällä on toinen, onko tääkin sukka? Se oli varmaan se toinen sukka. Joo, niin sitten kun ihmiset on palannut taas kesälomilta ja näin, niin sitten jatketaan roskatalkoita ja ne jatkuu sitten talveen asti. Siellä on metsään heitetty tupakantumppi. Otetaan se pois. Ja jatketaan matkaa. Eli näin se niin kuin vuoden kierto ja vuoden sykli menee. Ja täällä on muovipussi, tommonen hedelmäpussi, muovia haluttu heittää tänne. Eli niin se vuoden kierto ja vuoden sykli menee. Ja nyt tosiaan sieltä syksystä 2018 on tänne vuoden loppuun 2025 jatkettu tätä systeemiä ja jatketaan edelleenkin. Eli näin se menee. Ja mä tosiaan, niin kuin olette jo nyt varmasti näiltä videolta huomannutkin, niin välillä käyn sitten myös yksin roska-vloggailemassa. Onpas täällä kaatuneita puita paljon. Käyn myös, jos ei ole roskatalkoita buukattuna, niin sitten käyn myös itsekseni keräilemässä roskaa. Ja mulle on paljon mieluisampaa kerätä niin kuin luonnosta, maastosta, metsistä ja näin pois tätä roskaa sen sijaan, että niin kuin siivoiltaisiin noita katujen varsia ja toreja ja turuja tuolta. Se ei ole mulle niin mielenkiintoista. Tuossa on tommonen jääriite ton veden pinnassa, että sieltä se talvi tulee, ei maha mitään.
näin se menee. Jotkut varmasti on iloisia, minä en. Joo, että mä vähän niin kuin ajattelen, että siinä vastuutan ihmisiä, että niitä ei heiteltäisi niitä roskia tuonne pitkin katuja ja teitä ja siellä saa niin kuin sitten taas kaupunkikin tehdä työtään, mutta tämmöinen, että luonnosta saadaan pois näitä roskia, niin tämä on mulle motivoivaa ja tätä mä haluan kovasti mielelläni tehdä. Ja tätä tullaan tekemään jatkossakin. Ja tosiaan nyt syksyn aikana on kuvannut paljon videoita niin, että näitä riittäisi nyt sitten mahdollisimman pitkälle talveen julkaistavaksi. Kaikki on silti ihan aitoa, autenttista materiaalia ja nyt syksyllä kuvattua, että ei tämä asia ja tämä työ vanhene ollenkaan, vaikka ne ei nyt ihan edelliseltä viikolta tavallaan olisikaan, niin se on ihan sama, onko ne viikon vai kuukauden takaa, niin tämä on asia on ihan validi siitä huolimatta. No mä menenkin vähän eri paikkaan tuonne nyt, kun missä ne maastokaatikset on, niin eli ton verran on tähän asti puolipussillista kertynyt roskaa. Ja jos mä menisin tonne noille maastokaatispaikoille, niin toi tulisi hetkessä täyteen, mutta mä mieluummin ottaisin niitä sitten, kun maa on sen verran sulaa, että sieltä pystyy kaivamaan irti niitä. Niin katsotaan, mä menenkin käymään nyt tuossa vähän eri paikassa, niin pysyy niin kuin, maltillisen kokoisena tää videokin. Mä tein ihan pienen koukkauksen tänne sivuun tuosta, minne ajattelin mennä, koska täällä, kattokaas, täällä on 2 kappaletta siis sisäkkäin laitettuja vanhoja viilipurkkeja, Valion viilipurkkeja. Harmi nyt ei täällä on ihan jäätäkin tässä sisällä, täällä on ollut vettä ja se on jäätynyt. Harmi kyllä näistä ei nyt saada mitään vuosikymmentä tai ajankohtaa. Siellä on nätisti kissankelloja tuossa viilipurkissa. Ei harmi kyllä saada ajankohtaa, koska nehän on ollut näissä metallikansissa noi viimeiset käyttöpäivät tai myyntipäivät ja muut, että näistä ei saatu sitä tietoa. Tässä ei nyt näy, ne voi olla jossain täällä vuosikymmenten kasojen täällä maa-aineksen alla, että ne ei tuossa pinnassa nökötä. No, ei saatu sitä tietoa, mutta saatiin kuitenkin noin muoviroskat pois. Ja täällä taas satelee lisää lumihiutaleita. Kun täällä olisi niin paljon paikkoja, mihin mennä. Mähän en saa tästä hommasta tarpeeksi, niin en sit millään. Et jos ei tarvitsisi käydä elämiseen rahaa saadakseen töissä, niin mä voisin tehdä tätä all day, every day. Mä voisin tehdä tätä ihan niin kuin kuinka paljon vaan, että järjestäisin talkoita ja blokkailtaisiin metsästä roskaa pois. Kattokaa. Semmonen oli siinä vastassa. Kuvataanpa se tässä välissä. Toi on muovinen pullo. Kuvataan se. Katsotaan. Nyt mä kuvasin sen ja joo, on se muovinen pullo on. No eipä se tämäkään tänne luontoon kuulu. Sielläkin on ollut vettä sisällä ja se on nyt jäätynyt sitten, mutta joo, semmonen ei kuulu tänne. Joo, niin, että voisin tehdä tätä ihan niin kuin kaiket päivät, että jos tämä homma elättäisi, niin oispa hienoa. Ja ehkä unelmasta voisi kyllä sanoa sen verran, että jos nyt tällainen unelmoimaan tässä lähtee tämän tarinan jatkoksi, niin olisipa ihanaa, jos olisi niin paljon tilaajia ja seuraajia ja katseluaikaa tubessa tällä kanavalla, että tällä pystyisi elättämään itsensä. Se olisi aivan ihana, se olisi ihan unelmaa. Toivotaan ehkäpä joku päivä, mutta jos niin olisi, niin kattokaa täältäkin. Okei. Tutkitaan tätä.
Aha, sieltä tuli vanha Atrilli makkarapaketti muovinen. Ja nythän me tutkitaan kyllä sitten tää, että olisiko tässä mitään päiväyksiä. Hei, tossa. Kattokaa. Viimeinen käyttöpäivä 27.9.03. Eli tää on 22 vuotta vanha makkarapaketti ja näin hyvä kuntoinen. Ja se oli tuolla, täällä, tossa. 22 vuotta vanha. No nyt täällä näköjään kiihtyy tämä lumihiutaleiden tulo. En tiedä näkyykö siihen videolla, että ihan kiihtyy tää. Mutta mahtavaa, että kattokaa, saisitteko, näkyisiköhän siihen videolla mitenkään, että täällä lunta alkoi tulemaan ja lumihiutaleita tulee ihan kiihtyvään tahtiin. Ottakaa pieni hetki, kun sehän tumpuu tai tuon hanskan käteen. Oho, tähänhän tulee jo painoa tähän pussiin. Mutta hei, haetaan se Strömbergin mötikkä sieltä nyt vielä pois. Se on kummitellut niin kauan nyt näillä videoilla. Mutta näin ne vaan sinne jää. 22 vuotta vanha Atrian makkarapaketti. Et ystävät hyvät, älkää heittäkö roskia luontoon. Muovi, se ei maadu. Se ei maadu. Te näitte, miten hyväkuntoinen toi muovipakkaus oli. Se ei ole mennyt miksikään 22 vuodessa täällä. Ihan järkyttävää, ihan järkyttävää. Mutta joo, niistä unelmista jäi vielä puhumaan, että oishan se ihan mielettömän mahtavaa, että jos pystyisi YouTubessa elättämään itsensä näillä videoilla, niin voitte uskoa, että sitten tulisi materiaalia. Jos voisi joka päivä käydä tekemässä videoita ja olla näissä hommissa. Ja roskathan täältä ei loppuisi, mutta sepä on kyllä unelmien unelma. Mutta se on unelma, mutta saahan unelmia olla. Ja jos haluatte auttaa unelmieni toteuttamisessa, niin tilatkaa kanava, kertokaa kanavasta tutuille ja kavereille ja kaikille, jotka voisivat olla tämmöisestä luonto- ja ympäristö- ja roskasisällöstä kiinnostuneita, niin mitä enemmän on tubessa tilaajia, niin sitä enemmän sitten YouTube ehdottaa tosiaan näitä niin kuin muille käyttäjille kanavaa ja sitä kautta enemmän sitten kanava saa näkyvyyttä. Eli se on tämmöinen kaino pyyntö meiltä, koska yhteiseksi hyväksi teemme tätä roskien keräilyä porukallakin, niin ei mistään muusta syystä kuin vaan, että meidän yhteisen puhtaamman luonnon eteen. Tulin tänne metsään eteenpäin, keräsin tuosta tien varralta, missä kulkee tosi paljon ulkoilijoita ja ihmisiä. Keräsin siitä tupakan tumppeja ja jotain pieniä muoviroskeja ja muuta matkan varrella pois. Ja nyt tuun takas tänne metsään. Joo, eli sellaista niistä unelmista, niin jos haluat auttaa unelmiani tai unelmani toteuttamisessa, niin levitä sanaa kanavasta ja tietoa kavereille, tutuille, pyydä, että hekin ottaisi kanavan tilaukseen, niin sillä tavalla yhdessä saadaan tätä hyvää ja tärkeää asiaa edistettyä, jonka puolesta me näitä hommia tehdään, niin iso kiitos, jos autat asiassa. Apusi on aivan kullan arvoinen. Nyt mä menen tuolla edessäpäin näkyy se Strömbergin kuuluisa metallimötikkä nyt, joka nyt lähtee, niin se ei sitten kummittele täällä nyt enää tulevilla videoilla etsitään uudet roskat, ja niitähän on tänäänkin nyt jo kyllä löytynyt, että kyllä täällä on ihan hirveästi, ja huomenna ei edes menty niihin vanhoihin maastokaatiksiin, vaan kerättiin vaan tätä irtoroskaa täältä mitä sattui vastaan.
tulemaan. Ja tässä on nyt, tämä tuossa on muuten joku tommonen, saadaanko me se pois, otetaan tommonen. Ei houkuttele sitten enempää roskaamaan täällä. Joo, eli se lähtee nyt siitä mukaan, niin viedään se pois. Ja nyt jatketaan matkaa kohti roskista, koska toi Strömbergin metallimötikkä on niin painava, että sitä ei viitti kantaa. Tietenkin vien sen siis kaikki nämä lasit ja metallit, mitä tänään on löytynyt nyt muuten ihmeen paljon. Mikäs tää on? Ei kun se oli vaan kivi. Hyvä. Niin nämä lasit ja metallit tietenkin vien omiin keräyksiinsä, mutta muut roskat vien tonne sekajäte roskikseen. Ja näytänpä jo tässä kohtaa, eli 2 kassillista on tullut tällä kertaa. Näin paljon lasia ja metallia, kuvataan nämä sitten paremmin tuolla. Ja täällä sitten sekajätteet. Niin näin paljon pelkästään tässä yhdellä kerralla, että kyllä kannatti tulla taas. Mutta mä jatkan matkaa tuonne roskikselle ja otetaan siellä vielä loppukuvat ja loppusanat ja ton verran on nyt taas ihanasta keskuspuistosta roskaa täältä pois. Siitä riittää jokaiselle kerralle ja aivan valtavasti, mutta tää oli nyt tämän kerran panos. Joo, eli tästä historiasta tosiaan, eli how I became a trash picker, eli miten minusta tuli roskaprinsessa. Eli sen verran vielä ehkä voisin jatkaa tuohon aikaisempaan tarinaan. Tosiaan nyt sitten, tuolla muuten näkyy joku roska. Kattokaa, otetaan. Tonne on jäänyt piiloon. Tommonen. No se oli ihan joku sekajäte. Hei, otetaan tuolta edestäpäin vielä. Kattokaa täälläkin on, koska kerran roskikselle ollaan menossa, niin ahaa, täällä on siis näitä kertakäyttökahvimukin kansi on tossa. Otetaan se pois. Tonne. Ja sitten tossa on se, varmaan se itse kahvimuki. Täällä on tosi paljon jalankulkijoita nyt liikkeellä tossa kävelytiellä. Joo. Mutta niin, eli sitä jäin kertomaan tässä vielä, että tosiaan mulla on vuosien varrella ollut kyllä moneen kertaan mielessä, että voiko olisi ihana ruveta tekemään YouTubea, mutta en sitten ryhtynyt, koska siihen oli tällaisia ihan teknisiä esteitä tai kynnyksiä mulla, että en tiennyt minkälaisilla laitteilla ja miten ja osaanko ja mistä saa apua ja näin poispäin. Ja nyt sitten tämän vuoden, mennäänkin itse asiassa vielä tuolta ennen kuin mennään tuonne roskikselle päin, tämän vuoden keväällä 2025 päätin, se oli ihan vaan tietoinen päätös, että nyt haluan ruveta tekemään tätä, kun olisin tehnyt tämän jo aikaisemmin, vuosia sitten, mutta kun en tehnyt, niin päätin, että nyt haluan ruveta tätä tekemään ja hankin siihen sitten tarvittavan avun. Eli jos en itse osaa, niin aina löytyy ihmisiä, jotka osaa, että saa sitten vaikka ostettua palveluina. Mennään siihen itse asiassa vähän tuosta metsän puolelta vielä. Niin aina on ihmisiä, jotka osaa ja voi sitten ostaa palveluita ja apua ja konsultaatiota ja kaikkea muuta. Ja näin mä sitten ryhdyin tekemään ja sitten siitä seuraava askel oli, että sitten aukesikin se video numero 1 Tumpelosta tubettajaksi. Eli kaikki on ihan autenttista, aitoa, tosi asiaa, mitä tässä matkan varrella on kertonut.
sillä tiellä nyt sitten ollaan. Tykkään ihan hirveästi tuottaa sisältöä, siis jos olisi aikaa ja olisi taloudellinen mahdollisuus, niin mähän tekisin tätä niin kuin vaikka kuinka. Ja se on just se unelma, mistä mä kerroin, että jos vaan saadaan tilaa ja kantaa kasvatettua ja siinä voit sinä isosti auttaa, kiitos, niin olisi ihanaa saada tubesta työ. Se on toki pitkän matkan päässä vielä, mutta näistä tilanteista ne kaikki muutkin on aloittanut, että toivotaan, että jonain päivänä, niin kiitos jos haluat auttaa unelmani toteuttamisessa. Eli jaa kanavaa, tilaa, tykkää, kommentoi, kerro kavereille, näin, niin saadaan sitten jaettua tietoa tästä aiheesta eteenpäin. Haluan sinnikkäästi jatkaa tätä ja tässä vaiheessa voisinkin itse asiassa sanoa muuten isot kiitokset näille mun yhteistyökumppaneille, jotka on joko koko matkan olleet mukana tai osan matkasta. Eli näitä kumppaneitani, jotka joilta olen saanut konsultaatiota tai siis ostanut sitä ja jotka ovat yhä edelleen ihan aivan supertärkeänä apuna sekä YouTube, Insta, Facebook, TikTok, niin kuin tekniikan sisällön julkaisussa ja siinä apuna, niin olisikohan toi palokärjen tämä on tyypillisesti mun mielestä sellaista, mitä palokärki nakuttaa tolleen, että siitä jää ton näköinen jälki. No se on, toi puu on kyllä död. Se on joo, näin on. Mutta toi on mun mielestä palokärki tuottaa tommosta tulosta nakuttelullaan. Joo, eli iso kiitos yhteistyökumppaneille tärkeästä avustanne. Ja toki toivon, että muillakin alustoilla pystyttäisiin kasvattamaan seuraajamäärää ja että sitten noilta muilta alustoilta ihmiset löytäisi YouTuben puolelle. Mutta tämmönen tämä mun matka on ollut ja tässä ollaan siis nyt. Seistään täällä keskuspuistossa 14.12.2025 ja mietitään, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan ja mitä elämä tuo tullessaan. Niin ainakin lisää roskia, se on ihan varma, mutta toivottavasti päästäisiin tekemään tätä vielä ihan niin kuin isommassakin muodossa, koska asiaa pidän itse niin tärkeänä. Ilman luontoa meillä ei ole mitään. Se on syytä pitää mielessä. Asiaa pidän niin tärkeänä, että sen takia näen sen potentiaalin tavallaan siinä, että kunhan tietoisuutta kanavasta saadaan levitettyä ja saadaan lisää ihmisiä tulemaan tänne mukaan, niin voi kanavalla kyllä olla ihan potentiaalia vaikka mihin. Ja tietysti iso kiitos myös kaikille talkookavereille, jotka olette mukana ollut osa pitkän aikaa, osa alusta asti, osa pidemmän aikaa, osa lyhyemmän aikaa. Kaikki sen mukaan, miten nyt kerkeävät mukaan. Panoksenne on ollut aivan äärettömän tärkeä ja työnne aivan äärettömän tärkeä ja ihanaa, että olette tekemässä yhdessä näitä hommia. Ihan nopeasti näytän, nyt ainakin näkyy varmasti tää jo, että miten rupesi lunta tuiskuttamaan, koska maa on jo tuommoisessa hienoisessa lumipeitteessä ja nyt varmaan näkyy myöskin tää, kuinka tätä täällä alkoi satamaan. Eli tälle päivälle tämä
säänmuutos. Pitäisi kyllä vielä lauhtua tässä ja toivottavasti lauhtuukin, että päästään jatkamaan vielä hommia, mutta nyt sataa lunta. No niin, on aika sanoa videon loppusanat täältä vihreän keskuspuiston valkeaan huntuun pukeutuvasta metsämaisemasta. Tässä olisi tämän päivän saalis kokonaisuudessaan, eli lasit ja metallit ja sitten sekaroskat. Eli siinä on toi meidän Atrian makkarapaketti, jonka viimeinen käyttöpäivä on 27.9.2003, eli 22 vuotta vanha makkarapaketti. Et noin hyvänä toi muovi tuolla säilyy, niin kuin kaikki muukin muovi, joille ei kaikille nyt tietenkään ole mitään ajankohtaa, koska ei löytynyt kansia noille viilipurkeille. Aika sanattomaksi vetää, koska sen lisäksi, että täällä on tätä vanhaa roskaa, niin siellä on jatkuvasti myöskin uutta lasia ja metallia ja roskaa. Et jotenkin eikö ihmiset niin kuin tosiaankaan opi. Et kun haluaisi niin jotenkin uskoa siihen ihmisen ymmärryksen kasvuun ja viisastumiseen, mutta ei se näissä roskahommissa oikein useinkaan kyllä vakuuta. Mutta hei! Kiitos, kun olit mukana tällä videolla. Toivottavasti tämä avarsi jotenkin tätä, että mistä kaikki nämä meidän hommat on lähteneet käyntiin ja mitkä olisi niin kuin tulevaisuuden toiveet. Ja saa kysyä, jos herää kysymyksiä, niin tonne vaan kommentteihin kysymyksiä sitten alle. Ja sanomattakin selvää, että jos et vielä ole tilannut kanavaa, niin arvostaisin tosi kovasti, jos voisit tilata kanavan tuosta tilaa-painikkeesta videon alta. Ei maksa mitään ja on aivan kullanarvoinen apu meille tässä, kun yritetään tehdä meidän työtä näkyväksi ja kasvattaa kanavan tilaajamäärää ja sitä näkyvyyttä tuolla YouTubessa. Mutta pidemmittä puheittaa mä lähden viemään roskia tuohon roskikseen ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä lumiseksi muuttuvasta keskuspuistosta. Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!